Oikein hyvää iltapäivää. Olen Susanna Leimio Lahdesta sosiaalialan osaamiskeskus Versosta ja koordinoin meillä Päijät-Hämeessä maakunnallisesti ehkäisevää mielenterveys- ja päihdetyötä, pelihaittojen ehkäisyä ja perhe- ja lähisuhdeväkivallan ehkäisyä. Olen koulutukseltani myös sosiaalityöntekijä, tosin siitä ajasta alkaa olla vähän turhan pitkää kehittämistyö, veivut 2004 vuoden puolessa välissä ja sillä matkalla olen. Kiitos Elina loistavasta puheenvuorosta. Tuossa Petrin kanssa puhuttiin, että tämä olikin sitten, tässä voidaan keskustella loppuaika, mutta mä yritän nyt jotakin toisenlaista näkökulmaa hiukan tähän rakennella. Mun tulokulma tähän teema, Jaana tuossa alkuun sanoi, että puhuu sitten siitä, miten johto voi tukea, niin mä ehkä sukellan tähän asiaan kuitenkin oman työni näkökulmasta, siis kehittämistyön näkökulmasta ja sitä kautta, että kun teen paitsi sosiaalihuollon ammattilaisten kanssa omaa työtäni, niin teen myös terveyspuolen kanssa, kuntatoimijoiden kanssa ja järjestötoimijoiden kanssa. Eli tavallaan niin kun se näkökulma rakentuu niiden kaikkien vuoropuhelusta ja on kuitenkin ehkä sillä perusteella, että mä olen itse se sosiaalihuollon ammattilainen, niin sovellettavissa myös mun mielestä kaikkeen. Mä lupaan, että viimeisessä diassa mä vastaan kysymykseen lopulta, mutta tämä rakentuu vähän nyt tällä tavalla vaiheittain. Kuten mun oma tehtäväkuvakin siis koordinoida näitä neljän ilmiön, tai niihin neljään ilmiöön liittyvää ehkäisevää työtä, niin paljastaa oikeastaan sen ajatuksen, miten Päijät-Hämeessä on lähdetty aluksi liikkeelle alkoholiriskikäytön varhaisesta tunnistamisesta, mutta aika nopeasti jo useita vuosia sitten tunnistettu, että nämä tällaiset kompleksiset ilmiöt on yhteydessä toisiinsa ja oikean ihmisen elämässä me ei voida tarkastella asiaa vain yhdestä näkökulmasta käsin. Siihen myös meidät sosiaalialan ammattilaiset on koulutettu katsomaan asioita laajasti ja monesta eri näkökulmasta. Ja näillä neljällä ilmiöllä me kutsutaan niitä neljäksi tuuleksi. Näillä ilmiöillä on yhteisiä rajapintoja. Ne kaikki on yhteiskunnallisesti erittäin kalliita, erityisesti hoitamattomina. Ne aiheuttaa kaikille inhimillistä kärsimystä. Ne aiheuttaa kustannuksia monella eri tasolla. Ne on valtavan yleisiä, eikä ne katso sosioekonomista taustaa, ei ne katso asemaa yhteiskunnasta, sukupuolta tai ikää. Ja ennen kaikkea nämä kaikki ilmiöt on ehkäistävissä. Ja se on oikeastaan se näkökulma, millä me tullaan myös siihen välttämättömyyteen, että meidän täytyy tehdä ehkäisevää työtä. Puheeksiotto, varhainen tunnistaminen, motivoiva haastattelu, mini-interventio on kaikki ehkäisevän työn välineitä. Ja jotenkin ymmärtää se, että miten tavallaan niin kuin, on se sitten alkoholin riskikäyttö tai mielenterveysongelma tai riskipelaaminen tai lähisuhdeväkivalta, ne alkaa aina jostakin. Ja erityisesti jos nyt lasketaan tai suljetaan se väkivalta ulos tästä, ja puhutaan sitä alkoholista nyt, niin se alkaa kuitenkin, niin kuin, kellään se ei ala suoraan ongelmakäyttönä. Ja meidän täytyy kyetä näkemään ennalta kysymällä ja tunnistamalla ne varhaiset riskikäytön merkit. Ja siihen kohtaan ehkäisevän työn tekeminen on välttämätöntä, ennen kuin ollaan ongelmakäytön kohdalla. Ja tämä perustelee oikeastaan systemaattisuuden ehtoa tai sen välttämättömyyttä. Meidän täytyy kysyä systemaattisesti, johdonmukaisesti ja käyttää niitä välineitä, mitkä on vaikuttavaksi todettuja. Lainaan jonkun verran Leena Alhon aamupäivällä esittelemää tutkimusta tai väitöskirjatyötään, ja mä poimin sieltä erityisesti nyt sosiaalityön kannalta ja sosiaalihuollon näkökulmasta musta kiinnostavia kysymyksiä, mutta en osoita sormella meitä, vaan enemmänkin ehkä katson semmoisena yleisenä ehkäisevän työn tekemisen vaikeutena ja puheeksioton vaikeutena, mikä on oikeastaan meihin kaikki jollain tavalla sisäänkirjoitettu. On olemassa niitä pro-ihmisiä, jotka kysyy asian kuin asian mennen tullen, mutta että kauhean sisältä jotenkin sisäänkirjoitettu on myös se totuus, että
että yksityisiä asioita ja voiko niitä kysyä ja millä tavalla niitä voi kysyä ja onko mulla ylipäätään oikeutta sorkkia näitä teemoja. Samaan aikaan kuitenkin terveydenhuollon ammattilaiset kysyy maksan toiminnasta ja virtsarakon toiminnasta ja nivelten liikkuvuudesta. Tai me sosiaalihuollon ammattilaiset kysytään taloudesta tai me kysytään perhesuhteista. Mutta jostain syystä näistä neljästä ilmiöstä, mukaan luettuna alkoholin riskikäyttö, se kysyminen on kaikille kauhean vaikeaa. Mutta kuten äskenkin Elinan esityksessä kuultiin ja Leena Alho omassa väitöskirjassaan toteaa, että ei ne asiakkaat sitä kysymistä pahana pidä. Se on myös mun kokemus. Mä fasilitoin lukuisia eri kehittämisprosesseja ehkäisevän työn näkökulmasta meillä maakunnassa ja nimenomaan, että miten ammattilaiset kehittäisivät niitä omia taitojaan ja madaltaisi sitä puheeksi jotain kynnystä, että miten uskaltaisi kysyä helpommin. Niin ihan niin kuin järjestään se kokemus kuitenkin on ollut sitten se, että ei ne asiakkaat ammukkaan meitä alas. Ja jotenkin kun me mielletään se, että on oikeus ottaa puheeksi myös alkoholin käyttöön ja alkoholin riskikäyttöön liittyviä asioita. Jaana ja Montusen Marjatta jossakin esityksessään 15 vuonna käytti tällaista kuvaa, kaappasin sen sieltä kiireisenä, nappasin ensimmäisen kuvan, joka tuli vastaan. Mutta mun mielestä aika hyvä, maailman terveysjärjestö siis on jo 2015 vai 2016 tällä yhdessä julkaisussaan nostanut esiin sen, että painopiste, meidän täytyy siirtyä sieltä korjaavista palveluista varhaisempaan työhön. Ja vahvistaa varhaisen työn tekemistä erityisesti peruspalveluissa. Ja täältä, jos me katsotaan tätä kuvaa tarkemmin, niin huomaatte, että päihteettömyys tai raittius, alkoholin riskikäyttö ja sen haitallinen käyttö, kaikki ennen varsinaista ongelmakäyttöä, kuuluu meille kaikille. Se ehkäisevän työn tekeminen on meidän kaikkien asia, niin sosiaali- ja terveydenhuollon asia, kuin kuntatoimijoidenkin asia. Et millä tavalla me löydettäisiin se ehkäisevän työn näkökulma osana omaa työtämme, niin että se ei olisi jotakin ylimääräistä tai jotakin sellaista, mitä meidän vaan nyt täytyy tehdä. Mutta Päijät-Hämeessä sosiaali- ja terveyspalvelut irtautui kunnista nyt vuoden vaihtuessa ja perustettiin hyvinvointiyhtymä ja siellä taisi olla nyt eilen on hyväksytty uusin strategia ja sielläkin nostetaan nyt erittäin voimakkaasti vihdoin ja viimein ehkä voisi sanoa näin terveyden ja hyvinvoinnin edistämisen ehkäisevän työn tekemisen näkökulmat niin, että vahvistetaan erityisesti peruspalvelujen osaamista, tekemisen taitoa ja sitten toisaalta palvelujen saatavuutta. No jostain syystä, kuten sanoin, niin meillä on kuitenkin jonkinlaisia esteitä systemaattisen puheeksioton tekemiseksi. Leena Alhon tutkimuksen mukaan meidän esteet liittyy pääsääntöisesti työtapaan, perustehtävään ja työaikaan. Ja tässä tutkimuksessa nostettiin esiin myös se, että sosiaalityössä me vaan priorisoidaan talouteen ja elämäntilanteeseen liittyvät asiat ensimmäiseksi ennen esimerkiksi alkoholin käyttöä. Et mennään tavallaan siihen asian ytimeen ja kysytään, mutta se, että olisi käytössä väline, jota käytettäisiin systemaattisesti, on vielä niin kuin minun mielestä tavoitetilassa. Ja mikä on sitten sen kaiken niin kuin ikään kuin taustalla? Mitkä on ne juurisyyt, miksi me ei kysytä tai minkä takia me ei toteuteta sitä ihannetta, mikä ikään kuin on luotu, joka me kuitenkin tunnetaan ja tiedetään. Ja vaikka meillä on osaaminen tehdä se kaikki, niin mikä nostaa sen kynnyksen niin valtavan suureksi? Alhon mukaan meiltä puuttuu tämmöinen strategisen ohjauksen väline tai alkoholin riskikäytön puheeksiotto ei näy toimintasuunnitelmissa tai ylipäätään sitä ei ole kirjattu sinne ohjaaviin asiakirjoihin. Toisaalta sitten
toteutusohjeet jää hivenen väljäksi, niitä on monenlaisia. Niitä voidaan tulkita liikaa ja niitä voidaan soveltaa liikaa. Onko se puute, onko se vahvuus vai onko heikkous? Mutta näin vakavana kansanterveydellisenä ongelmana edelleen korostan sen systemaattisuuden välttämättömyyttä. Meidän täytyy voida kirjata ohjeet niin selkeiksi, että ikään kuin päästään tietynlaiseen standardiin. Kaikkea ei voi kysyä niin kuin itsestä tuntuu vaan hyvältä. Ja sitten aamupäivälläkin paljon keskusteltu seurannan puute. Meillä ihan yleisellä tasolla, ei pelkästään sosiaalityössä, niin asiakastietojärjestelmät on kauhean erilaisia, ne ei vuoropuhele keskenään, miten viedään se palikka sinne Effikaan tai mikä kelläkin on käytössä, et miten niin kun se kirjataan, se mahdollisesti tehty puheeksiotto tai interventio sinne asiakastietojärjestelmään, miten se sitten näkyy kellekin ja kuinka monta kertaa vuodessa se sama pitää tehdä ja niin poispäin. Toivottavasti tähän tuleva sote ja tuleva maku tekee jonkinlaisen muutoksen. Mutta on selvää, että me tarvitaan seurantaa, me tarvitaan dokumentoinnin systeemi, jotta me voidaan tehdä myös näkyväksi sitä työtä, mitä me jo kaikki tehdään. Kuinka usein me kohdataan alkoholin riskikäyttäjiä? Mitä sukupuolta ne edustaa, minkä ikäisiä ne on, kuinka paljon on riskipisteet, millä lailla me ollaan siihen reagoitu. Mä uskon, että me kaikki tehdään sitä jollain tavalla työssämme, mutta yhtä tärkeää kuin on, että tehdään sitä, niin se työ on tehtävä näkyväksi. Ja sitten siihen itse työn tekemiseen, niin se, että millä asenteella me sitä työtä tehdään, halutaanko me tehdä. Ja se jotenkin niin kuin mulla on kohta tuossa yksi esimerkki, jossa niin kun hyvin tuli esiin se, että ennen kuin voitiin ryhtyä tekemään tai ottaa siis Audit C-3 kysymyksen patteristo käyttöön, niin jokainen niin kun joutui käymään keskustelun itsensä kanssa, että pystynkö mä kysymään näistä aiheista, mikä mun suhde on alkoholiin ja miten mä suhtaudun siihen ihmiseen, joka juokin mittareiden mukaan tosi paljon. Millainen asenne meillä on sen työn tekemiseen? Me tehtiin tämmöinen, jäsennettiin sitä neljän tuulen tematiikkaa ja puhuttiin tavallaan siitä asenteesta ja niistä esteistä, joita siellä asenteen takana on. Ja puhuttiin tämmöisestä kiireen giljotiinista, siitä miten kiire tai resurssipula tai negaatiot tekee meille semmoisen niin kuin, ikään kuin tekosyyn. Tai antaa excusein meille, että me voidaan tavallaan jättää keskittymättä siihen asiakkaaseen. Tai olla kysymättä kaikenlaisia turhia ja tarpeettomia kysymyksiä. Kun sen sijaan meidän pitäisi olla jotenkin valtavan hereillä, valtavan läsnä, valtavan tietoisia siitä tekemästämme työstä. Ja jotenkin tietoisesti tunnistaa ne sudenkuopat, joita me siinä arjen työssä on. Ja haastehan on se, että keskitytäänkö me siihen asiakastilanteeseen niin, että me kuullaan se asiakkaan elämäntilanne ja se tarve juuri sellaisena kuin se on. Ja ollaan tietoisia sitten niistä välineistä, mitä meillä voi olla käytössä. Esimerkiksi juuri alkoholin riskikäytön tunnistamiseksi. No sitten jos puhuttiin juurisyistä, niin puhutaan myös juurihoidosta. Sehän on viime vuosina ollut kovin trendikästä. Mutta miten siis tarttua niihin juurisyihin, mikä estää meitä ottamasta asioita puheeksi? Kuten jo mainitsin, ehkäisyyn siis tulee panostaa. Ehkäisevä työ on meidän kaikkien velvoite. Ja jos ajatellaan ihan kustannusten näkökulmasta, joka paikassa huudetaan, että ne korjaavien palvelujen kustannukset on niin järjettömien suuret, että nyt täytyy säästää. Ja se tarkoittaa silloin meidän työtavassa tehtäviä muutoksia. Toisaalta ehkä olisi reilua, että me kohdattaisiin ne kaikki asiakkaat samanlaisten kriteereiden perusteella ja yhtenäisten käytäntöjen mukaan, mikä perustelee siis sitä, että alkoholin riskikäyttö ehkä tulisi kirjata
asiakirjoihin ja työsuunnitelmiin. Ja niin, että me sovittais niistä yhteisistä asioista ja niiden tavoista tehdä niitä. Ylipäätään Alhon tutkimuksessa todettiin, että asiakkaiden tukemisen ja tilanteen seurantaa tulisi kehittää. Ja ylipäätään sitten toimintaa tulisi seurata. Samanlaisia tuloksia tuli myös THL:n ja AVIn tekemistä kyselystä nyt jo vuodelta 2014. Ehkä on tehty jo seuraavakin, mutta tässä mun mielestä hyvin niin kuin ikään kuin Alhon tutkimus vahvistaa tätä, minkä tämäkin toi jo esiin. Et mitä me tarvitaan sen tueksi, että mini-interventio voitaisiin ottaa käyttöön ja alkoholiriskikäytön varhainen seulonta tulisi käytännöksi ja toimintatavaksi, niin tässäkin kyselyssä, että asioista on sovittu, on yhteinen käytäntö, on yhteiset ohjeet ja meidät on koulutettu, opastettu ja me ollaan voitu harjoitella sitä puheeksiottoa. Ei näiden niin kuin minkään neljän ilmiön puheeksiotto on kaikista helpointa ollenkaan, edes meille koulutetulle ammattilaisille, vaan kyllä se vaatii harjoittelua ja niiden kynnysten ylittämistä. Yksi esimerkki on hyvä semmoinen, tosiaan se on terveydenhuollon puolelta, tehtiin yhden neuvolaporukan kanssa lähisuhdeväkivaltaan liittyvää tämmöistä kehittämisprosessia, miten niin kuin väkivalta uskallettaisiin ottaa puheeksi. Ja siellä oli yksi työntekijä, joka sanoi, että hän ei kerta kaikkiaan pysty näitä asioita kysymään näin, että niin kuin suoraan. Niin se teki itselleen sen kolmen kysymyksen patteriston paperille, laminoi sen, ja kun asiakas oli vastaanotolla, hän käänsi ne kysymykset, että puhutaan nyt näistä. Ja se antoi itselleen luvan harjoitella niiden kolmen kysymyksen käyttöä siinä asiakastilanteessa. Ja pikkuhiljaa hän harjaantui ja uskalsi jättää ne paperit ja uskalsi kysyä sen suoraan. Mutta jotenkin niin kun, tietynlainen inhimillisyyskin meidän työntekijöiden työssä pitää olla, että kyllä me saadaan harjoitella ja voidaan olla ison kynnyksen takana, että näistä asioista voidaan puhua. No sitten edetään edelleen. Pohdin sitä, että mitä jos, tai olisiko sosiaalityössä semmoisen kehittämisen paikka, että kun mulla on vähän sellainen tunne, että sosiaalityössäkin mennään jotenkin niin kuin se sosiaalityö edellä, mutta että onko nykymaailman tai tämän ajan vaatimus jotenkin niin, että meidän pitäisikin nähdä sosiaalityö välineenä hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen. Sosiaalihuoltolain 3. pykälä toteaa, että sosiaalityötä on siis palvelut ja toimet, joilla edistetään ja ylläpidetään yksilön, perheen ja yhteisön toimintakykyä, sosiaalista hyvinvointia, turvallisuutta ja osallisuutta. Eikö tämä ole terveyden ja hyvinvoinnin edistämistä, erityisesti hyvinvoinnin edistämistä? Ja sitten jos me laajennetaan sitä ajatusta, että jos näin olisi, jos sosiaalityö olisikin hyvinvoinnin edistämistä, ja kun ehkäisevä työ on hyvinvoinnin edistämistä, niin löytyisikö niiden väliltä sitten kuitenkin niin kuin varsin suoraviivainen yhteys? Ja mikä on sitten rakenteellisen sosiaalityön mahdollisuus tukea tämän tyyppisen työn vahvistumista? Siellähän puhutaan, kun määritellään rakenteellista sosiaalityötä, niin puhutaan esimerkiksi tavoitteellisista toimista, toimenpideehdotuksista sosiaalisten ongelmien ehkäisemiseksi ja korjaamiseksi. Niin eikö systemaattinen alkoholiriskikäytön pelihaittojen ja ehkä lähisuhdeväkivallankin seulonta, niin eikö ne ole juuri niitä toimia, joilla voitaisiin sosiaaliset ongelmat tehdä näkyväksi ja osoittaa niiden olemassaolo. Pystytäänkö me lopulta puhumaan niiden meidän asiakkaiden puolesta paremmin, kun me pystytään osoittamaan niitä ikään kuin juurisyitä sen asiakkaan elämäntilanteen taustalla. Ja jos muistetaan, että näillä asioilla todella on, siis ilmiöillä on yhteys toisiinsa siinä asiakkaan elämäntilanteessa, mikä perustelee sitä, että jos ihminen tulee. Jos me todetaan taloutta tarkastelemalla, että siellä saattaa olla kyseessä peliongelma,
meidän pitäisi aina kysyä myös alkoholin riskikäytöstä ja myös lähisuhdeväkivallan olemassaolosta siinä asiakastilanteessa, koska niillä asioilla on yhteys toisiinsa ja ne on olemassa myös yhtä aikaa joissain tapauksissa. Pahoittelen epätarkkaa kuvaa. Se olisi pitänyt korjata, mutta en tehnyt sitä. Tämä kuva on semmoinen, musta on hyvä. Tämä on Helena Heinosen semmoisen ongelmapelaamiseen liittyvän hankkeen loppuraportista vuodelta 2015. Ja tässä viitataan Petteri Paasion lisensiaattityöhön vuodelta 2014 tässä kuvassa. Mutta ajatus siitä, tämä kuva rakentuu siis ajatuksesi, että jos sosiaalityön tehtävänä on siis edistää hyvinvointia ja tavallaan auttaa sitä ihmistä ja eli kääntäen tuottaa sille asiakkaalle hyvä palvelukokemus, eikö niin? Että hän saa siltä käynniltä sen, mitä hän on tullut hakemaan. Ja eihän me niinku ketään haluta tavallaan juoksuttaa vastaanotolla, vaan työn tekemisen ilosta, vaan sen auttamisen vuoksi ja palvelutehtävän vuoksi. Niin mistä niinku näiden Helena Heinosen ja Petteri Paasion, niinku, tai oikeastaan Helena Heinosen, koska hän käytti sitä, niin mistä kokonaisuudesta syntyy se hyvä palvelukokemus? Mitä meillä täytyy olla olemassa? Ja tässä kuvassa nostetaan esiin se, niin kuin tiedon ja taidon osa-alue. Se, että me osataan ja voidaan ja hyödynnetään sitä tiedollista varantoa, mikä meillä on, on yksi palikka siihen, että ihminen saa sen, mitä sieltä on tullut hakemaan. Toinen on auttamisprosessien hallinnan näkökulma. Että me pystytään tekemään semmoisia toimenpiteitä ja ohjaamaan sellaisia prosesseja, joiden tavoite on hyvinvoinnin edistäminen. Ja se kokonaisuus on hallinnassa. Kolmas osuus on sitten arvostus ja vuorovaikutus. Se, mistä Elinäkin äsken puhui, mistä aamupäivällä puhuttiin, että miten me kohdataan ihminen ja millaisena ihmisenä me ihmistä pidetään. Ollaanko me itse ihmisiä siinä tilanteessa? Siitä syntyy hyvä palvelukokemus. Ja lopulta myös se, että pystytäänkö me muuttamaan omaa toimintaa niin, että se ihminen saa sen, mitä se meidän vastaanotolta on tullut hakemaan. Ja kun nämä neljä palikkaa on voimassa, niin hyvän palvelukokemuksen syntyminen on todennäköistä. Ja nämä on siis sovellettavissa tähän koko neljän tuulen tematiikkaan. Lyhyesti vielä yhteenvetoa, kun mainitsin, että lähestytään siis vastausta tähän alkuperäiseen otsikkoon. Fasilitoin tuossa pari vuotta sitten, ehkä tai kolme vuotta sitten, mutta siis kaksivuotisen prosessin. Meidän päivystysvastaanotolle aloitti puheenvuoronsa 5 minuuttia sitten tuossa naapurihuoneessa. Mutta mä käytän vähän niitä, mä en käy sitä prosessia läpi, mutta että miten päivystysvastaanotolla siis otettiin auditsee käyttöön ja mikä oli johdon rooli siinä. Siis ymmärrätte, nopean toiminnan linja, mihin ei oikeasta. Mulla annettiin silloin ehdokset, ihan ok, mutta se ei saa hidastaa asiakasprosessia pätkän vertaa. Niin jos siellä onnistuttiin, niin miksei muilla voitaisi onnistua? Ja mikä oli sen onnistumisen ydin? Oli se, että johto teki päätöksen, että me otetaan käyttöön tämä väline. Sen käyttöönotto oli perusteltua monista eri syistä. Esimiehet sitoutuivat kehittämisprosessiin. Ja ne oli ylihoitajaa ja osastonhoitajia myöten mukana kehittämistyöryhmässä. Heidän johdollaan tehtiin suunnitelma ja asetettiin tavoitteet malliin käyttöön, siis mallista ja mallin käyttöönotosta, ja sovittiin seurannan välineistä. Koko prosessi oli työntekijöistä lähtöisin. Heidän tarpeensa tehtiin näkyväksi ja johto kuunteli henkilökuntaa. Työryhmästä tuli hyvin laaja, moniääninen ja sitoutunut. Ja kuten sanottu, työntekijät
oli näiden esimiestensä kanssa mukana tässä kehittämistyöryhmässä. Ja mikä parasta oli se, että kun kehittämistyöryhmä innostui, niille annettiin tilaa innostaa itse ne omat työyhteisönsä jäsenet. Eli ne olikin itse kouluttamassa sitten omiaan. Ja miten toimintamalli saatiin käyttöön? Siinä panostettiin nimenomaan systemaattisuuteen, sovittiin niistä käytännöistä, miten tämä malli otetaan käyttöön ja miten se viedään osaksi koko potilasprosessia. Työntekijät perehdytettiin mallin käyttöönottoon etukäteen, ne koulutettiin siihen ja informoitiin varsin perusteellisesti. Ja sitten laadittiin tietynlaisia muita käytännön toimenpiteitä. Yhteenvetona siis näin. Yhteinen ei koskaan synny johtamatta. Johtajan tehtävänä on aktivoida oma työyhteisö ja innostaa työyhteisö toimimaan. Se edellyttää toki, että johtaja ymmärtää, miksi tietynlaisia toimenpiteitä ollaan tekemässä ja mikä niiden merkitys on. Työyhteisön kanssa pitää nimetä tai sopia tai keskustella läpi yhteiset työntekemisen arvot, luoda visio siitä ja näkemys siitä, että millä lailla me toimitaan niin, että tästä tulee pysyvä käytäntö. Minkälainen päämäärä meillä on työlle, millaiset tavoitteet me sille asetetaan, miten me halutaan, että alkoholin riskikäytön varhainen tunnistaminen, mitä me halutaan sen nostavan esiin ja kuinka me työskennellään. Sovitaan työtavoista, keskustellaan asioista yhdessä, koska se, miten me sitoudutaan prosessiin, on aina osoitus prosessin tuottavuudesta. Kiitos. Thank you.